No niin, tässä on semmoinen testi, missä nyt tämä on tämä Shuren kallis 300 euron mikki käytössä. Ja nyt mä vaihdan sitten semilennosta tähän 44 euron langattomaan mikkisettiin. Katsotaan, mitä se kuulostaa. Onko tässä nyt merkittävää eroa? Jonkunmainen ero varmasti, mutta semmoinen niin kuin YouTube-merkittävä ero, katsotaan. No niin, ja nyt meillä on sitten käytössä tämä 44 euro sankamikki, langaton VHF-hässäkkä. Tämä oli tämä versio, mikä oli 203,4 MHz tää lähetin. Tuommoista pientä pörinää, mikä tuo taustalla on, se johtuu tästä, mun pitää uudestaan laittaa, että jostain tulee tätä häikkää, mä tiedän mistä, mutta jostain se sinne kipuaa. Niin keksitään semmoinen joku ratkaisu siihen, mutta tässäpä tämä testi. Katsotaan. Nyt mä vielä sammutan tämän lähettimen, siitä huomaa, että tässä on jotain häiriöitä.